Miten reippaasti? Kuuluuko tämä sinne? Mulla on yleensä tämmöinen hento ääni, että se ei tahdo kuulua, niin, niin taitaa kuulua ihan hyvästi. Sillä tavalla, mä oon Hannu Hätinen ja oon perhekuntoutuskeskusyrittäjä ollut tässä 2009 asti ja hyvin paljon tehnyt perhekuntoutusta tuolla Hämeessä, Hartolassa ja sitten täällä Kuopiossa tuossa Vehmersalmella. Ja nyt olen siirtynyt toiselle aloille ja olin just tämän perhekuntoutuskeskuksen kautta, niin olin tässä Lape-hankkeen mallinnustyöryhmässä. Ja puhun ihan tästä perhekuntoutuksen näkökulmasta ja siitä kokemuksesta, mikä mulla on niin kuin perhekuntoutuksessa ja kuinka sitä niin kuin tänä päivänä lähestytään. Ja tuon vähän semmoista uusia tuulia siihen, että mikä asia siinä myös on semmoinen, joka on jäänyt vähän semmoiselle sivuraiteelle, mutta ei ole sitä päästy niinku työstämään tarpeeksi paljon. Ja sitten se on herättänyt myös aika paljon ristiriitoja joidenkin toimeksiantojen perusteella, että miten sitä perhekuntoutusta siellä meillä on tehty. Ja nyt haluaisin selventää sitä, että se miten se on tehty, niin se ei ole ollut vahingollista. Ja tuossa on sitten ihan lopuksi vielä semmoinen palaute meidän henkilöltä, että hän ei päässyt itse tänne tulemaan, mutta halusi antaa videohaastattelun, niin se voidaan katsoa tuossa lopuksi. Ja monesti kun ne ongelmat syntyy ja huoli siellä lastensuojelussa perheestä, niin mä oon kuvannut sitä, että tämä ongelma on tämmöinen horisontaalinen ja siellä näkyy ne arjen ongelmat. Ja siellä on sitä rajattomuutta ja voi olla päihdeongelmaa tai myös sitten esimerkiksi vallankäytöt ja kaikki tämmöiset siellä on niin kuin sekaisin ja siellä ei oikein tiedä, että kuka siellä perheessä niin kuin pitää kuria ja onko ne lapset, jotka siellä pitää niin kuin sitä valtaa. Niin sitten se näkyy ja se herättää sen huolen ja siitä tulee yleensä se lastensuojeluilmoitus sinne sosiaalitoimeen. Mutta sitten kun sitä on tässä perhekuntoutuksessa lähestytty, niin monesti siellä taustalla on näiden vanhempien oma kokemus sieltä omasta lapsuudestaan ja sieltä, että minkälaiset eväät ne on saanut siihen vanhemmuuteen. Ja mä kuvaan tässä pystyakselilla, tällä vertikaalisella akselilla sitä vanhemmuuden kypsyyttä, miten hän pystyy tai miten vanhemmat pystyy niin kuin vastaamaan lasten tarpeisiin. Ja tuossa kun mä mietin eilen tätä puheenvuoroa, niin tuli mieleen tuolta psykiatrian puolelta tämmöinen, kun siellä on luokiteltu psykiatriassa tämmöinen se mielenterveysongelman vaikeusaste, että on psykoottinen, on rajatila ja sitten on neuroottinen. Niin tässä vähän ajattelin, että pitää vielä seuraavaan luentoon parantaa tätä, että tässä olisi vähän tämmöiset asteet, että mitä niin kuin että kun ollaan oikein syvällä siellä vanhemmuuden puutteessa, niin silloin se arki ei pyöri, eikä lapset saa sitä kokemusta vanhemmilta, että tässä on niin kuin turvallista, ja eivätkä saa sitä vastakaikua, mitä ne ajattelee. Jos ajatellaan, että vanhemmalla on sellainen kokemus, että hän on niin kuin, hänen vanhemmansa on vaikka päihteiden käyttäjiä ollut. Olin tuossa Jari Sinkkosen luennolla, niin hän kertoo tosi hyvin siitä, että miten niin kun lapsi, jonka vanhempi on päihteiden käyttäjä, niin ei koskaan pysty ennakoimaan, miten hänen tarpeisiinsa niin kun puututaan tai miten ne kohdataan. Eli se hyvin paljon riippuu siitä, että jos lapsi itkee nälkää tai kipuva tai muuta, niin se riippuu siitä, että minkälaisen avun hän saa siihen omaan tarpeeseensa, johtuu siitä, että onko äiti nousuhumalassa vai krapulassa. Ja hän ei opi ennakoimaan niitä tilanteita. Ja monesti näillä, kun on tämmöinen tausta vanhemmilla, tämä on nyt vain yksi esimerkki, mutta siellä löytyy hyvin paljon muita. Niin kun vanhemmilla on jonkunlainen tämmöinen traumaattinen tausta, niin niillä on se ongelma, että ne ei pysty niin kuin aina vastaamaan siihen lapsen tarvitsemalla niin kuin työstämään sitä lapsen tarvitsemaa tarvetta sillä tavalla, että se olisi aina niin kuin semmoinen vakio, vaan se vaihtelee hyvin paljon ja tämä tekee niin kuin tosi paljon turvattomuutta. Ja nyt kun sitten
siellä kuntoutuksessa on käyty sitten tätä vanhemmuutta läpi ja niitä lapsuuden traumoja ja muita, niin vanhempi on alkanut niin kuin ymmärtämään sitä ja sitten se alkaa niin kuin tuo viiva nousta tuonne poikittaisen viivan yläpuolelle ja siellä sitten se huoli vähenee. Ja välittömästi kun vanhempi saa kiinni siitä, että hän alkaa työstää, niin hän alkaa ottaa sitä vanhemmuutta haltuun ja se selkeästi näkyy niin kuin semmoisena muutoksena. Tässä mä oon kuvannut tätä tämmöisellä kolmiolla. Mulla tuon sydämen kohdalla oli ennen musta piste. Mä ajattelin, että se on se ongelma siellä, mutta se on se sisin, että miten se on se miten se siellä niin kuin omassa sisimmässä hän näkee sen oman identiteettinsä, että just se tästä niin kuin vanhemman näkökulmasta. Ja tämä alimmainen kolmio tuossa tässä tiimalasissa niin tarkoittaa sitä huolen määrää ja tämä kuntoutus ei ole lähtenyt vielä menemään. Mutta sitten kun työstetään sitä vanhemman taustaa ja niitä kokemuksia ja kaikkea sitä, mitä hänen elämässään on ollut ja mikä on siellä niin kuin että vanhemmuuden esteenä, niin hän lähestyy tuota keskipistettä ja hän ymmärtää sitten sen, että ongelma on tässä. Mä oon aina kuvannut sitä, että kun tulee se musta mökky vastaan, niin on englanninkielessä kaksi hyvää sanaa, toinen on petö ja toinen on pitö. Että jos se menee sen möykyn läpi, niin sitten siitä tulee petö, mutta jos sen kiertää, niin sitten tulee pitö, eli se katkeruus jää sinne menneisyyteen. Ja sitten kun päästään tuohon ylimmäiseen kolmioon, että mitä haluat elämästä, niin se välittömästi alkaa kuntoutua ja ne kotiuttamiset tapahtuu hyvin nopeasti tämän jälkeen, kun se vanhempi on käsitellyt tuon oman sisimpänsä, että mitä sieltä puuttuu multa niitä eväitä ja avaimia siihen vanhemmuuteen. Sitten kun tulee se ristiriita, mä en ole nähnyt yhtään vanhempaa tämän perhekuntoutuskokemuksen aikana, että joku haluaisi olla huono vanhempi. Niillä on varmasti se sydän olla vanhempi ihan täydellisesti, mutta kun ne eväät puuttuu olla, niin sitten se tulee. Ja tämmöinen kun se kuva sitä hyvästä vanhemmuudesta on kaikilla vanhemmilla, niin sitten kun mitenkä he toimii, niin tämä ristiriita herättää hirveästi ongelmia. Ja esimerkiksi arjen sujuminen ja hänen arvomaailmansa voi olla ristiriidassa, että hän haluaa semmoisen, että lapset kulkisi jonossa ja no mä karrikoin tätä, mutta hyvin tottelevaisia ja nätistit sanotaan päivää ja kiitetään ja ruokapäivässä käyttäytytään hyvin, kun ollaan kylässä ja tällä tavalla. Ja sitten niin tämmöinen arvo on sillä vanhemmalla ja sitten kun se ei sujukaan, ei pystykään lapselle siirtämään tätä just niiden avaimien puuttumisen takia, niin syntyy valtava ristiriita siitä niin kuin oman arvomaailman ja sen vanhemmuuden toteuttamisen välillä. Ja sitten monesti kun se elämä on sekaisin, koska ne rakenteet on tärkeitä, koska ne ei pysty hallitsemaan sitä omaa elämänsä sen oman sisäisen vanhemmuuden kautta, niin se aiheuttaa epäjärjestystä, että on varmaan käynyt semmoisessa huushollissa, jossa ei voi kenkiä riisua eteessä ja kaikkea tämmöistä. Siellä on kiirettä, ajanhallinta on pielessä, siellä on rajattomuutta. Kaikki tämä aiheuttaa sitten hermostuneisuutta ja sitten tulee kurittomuutta ja lapset vaatii sitä vanhempaa lähemmälle, koska se vanhemman arki on hukassa, niin lapset alkaa käyttäytyä sillä tavalla, että missä vaiheessa vanhempi hänet huomaa. Sitten monet vanhemmat ehtii sen ratkaisun siihen, että kun pitää päästä huokasemaan, sinne tulee päihteet, väkivalta, psyykkinen pahoinvointi, sekasorto, kaikkea tämmöistä, ettei pysy niin kuin arkijärjestyksessä. Ja vanhemmuuden auktoriteetin sortuminen on se varmaan se suurin. Ja sitten tulee se avuttomuus siellä, että minä en osaa ja mä oon huono. No tässä sitten, mä en tiedättekin, että tulee näitä intervention syitä, että miten sitten puututaan näihin ongelmiin. Eli ne syyt on siellä, että siellä on huoli lapsen kasvukehityksestä ja tämmöisestä. Ja arjen ongelmat tulee. Syyt kumpuavat niin kuin
semmoisen sisäiseen ristiriitaan oman arvomaailmansa kanssa. Mä nyt sillä tavalla menen nopeasti, kun mä oon varautunut tähän, että mä pitäisin 3 tuntia tästä, mutta yritän 20 minuuttia tämän tietopaketin puristaa, niin tässä tulee vähän kiire. Me kehitettiin tämmöinen, tai itsestään me ymmärrettiin, että meillä on tämmöinen 3T-teoria, eli että pitää niin kuin saada se vanhemman tulla tietoiseksi siitä omasta vanhemmuudestaan ja niistä, että missä on ne kipukohdat, missä on ne tilanteet, missä minä en pysty sitä vanhemmuutta toteuttamaan. Ja monesti tässä niin kuin on tämä terapeuttinen työskentely, niin vanhemmat kokee tämmöisen ahaa-elämyksen, että ahaa, että se on toi juttu, joka sieltä jostakin menneisyydestä kumpuaa tähän tilanteeseen, että kun lapsi itkee jotakin asiaa, niin hän menettää tavallaan sen arjen hallinnan. Toinen tie on sitten tämä tahto, eli hänelle syntyy tahto muuttua. Eli kun mä sanoin tuossa äsken, että kaikilla vanhemmilla on tarkoitus olla hyvä vanhempi, kuka ei halua tahalla olla huono, niin ne haluaa muuttua sitten, tulla se muutoksen tarve sitten muuttua. Mutta sitten se kaikkein vaikein asia on se teko. Eli nämä 2 T:tä on hirveän helppo saavuttaa ja jokainen voi ihan saada ymmärtämään tämä tilanne, mutta sitten, että miten se muuttuu teoksi. Ja se on se työstäminen sitten, että saadaan sitä vanhemmuudesta kiinni. Eli ensimmäinen tee, että jotta voi muuttua, niin pitää tietää, mitä haluaa. Tämä on yksi niistä keskeisimmistä kysymyksistä, kun kysytään 3 kysymystä, että mikä on sun identiteetti, mitkä määrittelee sun elämää ja mitä sä haluat tulevaisuudelta. Ja kaikki, jotka on joutunut tähän prosessiin lastensuojelussa, niin kaikilla on valtava tarve päästä siitä prosessista pois. Ja se on semmoinen voimavara niissä vanhemmissa, johon pitäisi pystyä antamaan vastauksia ja auttamaan heitä pääsemään siitä prosessista pois, koska sen kautta he pystyvät vain itse sisäisesti motivoitumaan. Jotta tietää itsensä, niin on tunnettava itsensä ja, niin kuin ja perusarvonsa. Eli tässä monesti, kun meillä on ollut tämmöinen korjaava ja työote siinä perhekuntoutuskeskus Kepielässä, niin tämmöiset terapeuttiset keskustelut, se ei ole sillä tavalla varsinaista terapiaa, koska ne jaksot on niin lyhytaikaisia, niin käydään ja työstetään sitä vanhemman menneisyyttä ja vanhempikin tutustuu itteensä. Esimerkiksi tätä sukupuuteoriaa on käytetty, niin siellä on vanhemmat sanonut, että voi hyvänen aika, että nythän vasta ymmärtää, että minkälaiseen perheeseen hän on syntynyt. Että se on niin kuin semmoinen, no ihan niin kuin maansa myynyt. Mutta se on raastava tieto, se on kipeä tieto, mutta monesti ne myös hyväksyy sen ja alkavat sitten ymmärtää, miksi he käyttäytyvät sillä tavalla, kun käyttäytyy. Sitten tämä toinen tie on, että tieto synnyttää halun motivaatioon muuttua, eli se antaa sen motivaation muuttua oman arvon mukaiseen suuntaan. Ja se tieto myös synnyttää halun kontrolloida omaa elämänsä, että jokaisella ihmisellä on tarve niin kuin, tai perheellä pärjätä niin kuin omillaan. Se on hyvin traumaattinen kokemus se ensimmäinen lastensuojeluilmoitus perheelle ja monet sillä tavalla romahtavat siinä henkisesti hyvin voimakkaasti, että kun tämmöinen tilanne ja mikään häpeä ja kaikkea sitä, ja sitä koitetaan niin kuin piilotella. Ja sitten ruvetaan rakentamaan semmoisia rakenteita ympärille, että sosiaalitoimi kun siellä käy, niin ne ongelmat ei näkyisi. Eli se näyttäisi hyvin avoiselle se heidän elämänsä, mutta se ongelma on siellä piilossa ja se johtuu ihan tämmöisestä ihmisen luonnollisesta halusta kuulua johonkin joukkoon tai olla niin kuin huomattu hyvällä tavalla.
Sitten motivaatio muuttuu pikkuhiljaa teoksi ja niin poispäin. Hyvä, tuo kello menee aika. Ja sitten se työ, mitä sinne kotiin tehdään, niin se ei koskaan synny tämmöisestä niin kuin ulkoapäin tulevasta. Eli kun monesti perheelle sanotaan, että kun tämän asian saat kuntoon, niin sitä on helpompi. Mutta kun se ei ymmärrä, että minkä takia se pitää näin tehdä, jos se ei lähde sieltä sisäisestä motivaatiosta. Selvä. Nyt minä otan tässä se haastattelu, kun tässä menee niin kuin aika nopeasti tämä aika. Niin. Hallittiko se alkoholi hyvin voimakkaasti sitten teidän arkeen? Kyllä hallittiin. Joo. Kyllä, että en sitä jaksanut tehdä sitten kaikkea. No teillähän perhetyö kävi sinua. Voitko kertoa siitä, että minkälaista se oli? No en siitä niin kokenut. Niin kuin siis jutteluapua kyllä saatiin ja näin, mutta ei niin kuin mitään sitten semmoista konkreettista apua, että kotiin on mitään asioita sitten. Joo. Mitä niissä keskustelussa käsiteltiin? No paljon oli silloin niin kuin esimerkiksi merintään liittyviä asioita, kun tytöllä uhma-ikää sillä, niin siihen liittyviä juttuja oli siellä enimmäkseen. Oli niin. Niin miten sinä reagoit siihen, onko se uhma? Kyllähän se siihen jaksamiseen niin kuin vaikuttaa sitten, ja sitten anto periksi asioita, kun ei jaksa musta olla tarpeeksi vaikka. Joo. Ja sittenhän se kostautuu. Kyllä. No sitten lähtien perhekuntoutukseen sitten 2016 joulukuussa. Niin, kyllä. Joo. Miten se on niin kuin vaikuttanut teidän elämässä? Siis on kyllä ollut, me oltiin 7,5 kuukautta lasten kanssa siellä, että niin kuin tosi hyvää, ja tammikuussa alkoi mulla tuo terapiakeskustelut, niin on ollut kyllä tosi paljon apua. Joo. Millä tavalla se on sinua itseasiassa muuttunut? No olen oppinut melin tällekin pitämään rajoja, ja sitten olen oppinut itseäni luottamaan, että jaksaa tehdä asioita ja osaa tehdä. Ja mitähän minä muuta osaan sanoa. Mutta just niin kuin jaksamiseen on ollut paljon apua ja just, että miten niin kuin arjesta sitten selviän yksin. Kyllä. Kahden pienen lapsen kanssa. Ja sait niin kuin työkaluja sen arjen jaksamiseksi. Kyllä. Joo. Mitä sä pidät sen, mikä siellä kuntoutuksessa niin kuin oli se tärkeä osio siellä, kun olit laitoskuntoutuksessa, niin se oli kokonaisvaltaista. Niin. No just esimerkiksi se oli siinä myös niin kuin tärkein pointti, että niin kuin en enää sitten lasten isän anna pompotella minua. Että oppii niin kuin itsenäistymään ja niin kuin sillä tavalla päästä näistä ennakkoreillekin vähän niin kuin alkoholiongelma on. Kyllä mä luulen, että sillä terapialla oli niin kuin tosi iso merkitys. No, sitten ohjaajan kanssa käynyt keskustelut. Mutta koetko sinä, että nämä ohjaajien kanssa käytävät keskustelut oli niin kuin jatkoa sille terapialle? Kyllä. Että niissä käytiin paljon oman ohjaajan kanssa läpi just, että miten kannattaa tehdä ja mitä ei kannattaisi tehdä. Ja totta kai mä itse niin kuin omat päätökset teen, mutta niin kuin etten tekisi enää vääriä valintoja. Joo. Opitko sinä ymmärtämään itse sillä tavalla, että missä se sinun kipukohta on? Että kyllä, että kun on sellaisia asioita, just mitä on lapsuudessa ja nuoruudessa tapahtunut, niin ja jos nämä kaikki alkoholiongelmat ja mulla on paniikkihäiriöt ja näin, että mistä kaikki on saanut alkunsa. Että kyllä. Sä ajattelet, että ne on sieltä sinun omasta lapsuudesta? Kyllä, varmastikin. Joo. Mites miten ne sitten heijastuu vanhemmuuteen ja lapsuuden kokemuksiin? No, itsehän sitä on sitten tahtonut vähän tehdä samoja virheitä ehkä kasvatuksessakin sitten. Samoja, mitä on niin kuin itselleen niin kuin ehkä sillä tavalla ollut, että välillä sitten ehkä varmaan liiankin paljon sitä kuria sitten ollut taas sitten just niinä hetkinä, kun ei ole jaksanut, niin sitten että ei ole semmoista kultaista keskitietä ollut. Niin. Ja siinähän sitten lapsetkin sitten kärsii, että
no mitä hän nyt sitten, että miten he tässä nyt ollaan. Lapset ei pysty ennakoimaan mitenkin sen. Niin ei varmasti kyllä pysty, että miten on. Jos ajattelet sitä, niin kuin sitä omaa lapsuutta ja sitten näitä lapsia ja sitten kun se joutuu olemaan siinä kasvatuksessa, niin tuntuuko se silloin aikaisemmin, että sinä tavallaan niin kuin taannut sille samalle tasolle lasten kanssa? No kyllä varmaan välillä. Niin. Kyllä. No sitten kuntoutuksen jälkeen, niin sinä kävit sitten, että nyt olet ollut niin kuin kuukauden sieltä pois ja se terapia on jatkunut vähän täällä. Niin. Miten tärkeänä pidät sen kuntoutusjakson jälkeen, että se jatkuu? Kyllä on ollut tosi tärkeää, että ei niin kuin lopussa, että kun se enää on kotiuttu ja näin. Että nyt vielä jatkuu jonkun aikaa ja sitten hänen kanssaan, kuka on mulla nyt terapeuttina, niin etitään sitten mulle toinen terapeutti, että vähitellen sitten hän jää pois. Että mulla jatkuu se sitten tässä ihan niin kuin pitemmän aikaa. Tämä on tosi tärkeää. Joo. Ja Kelan järjestelmänä terapia? Kyllä. On. Kiitos Hannu. Joo, aplodit. Ja nyt sovitaan, että kysymykset otetaan sitten vähän myöhemmin, niin päästään seuraavaan.